aivan mahtavaa päivää kaikille Sofin arskats täällä. Ja nyt mulla olisi taas tämmönen jälkikommentoru aihe ja sitten gameplay tuossa taustalla. Niin se on, jos puhutaan tuosta gameplaystä tässä heti alkuun niinku yleensäkin, niin elikkä se on triple moabi faili. Elikkä mie kuulin 20 tai 19 striikissä tästä triplestä. Että mie sain sen tuplan kumminkin, mutta tää olisi voinut olla kuodikin, koska me spawnittiin erille puolelle. Ja elikkä tuonne C-flagille. Ja sitten meillä flippas vielä kaksi tai kerran nämä spawnit. Niin tässä on ollut helposti aikaa jopa kuodiin. Mutta sille ei voi mitään. Tupla kuitenkin tuli, siitä mä hyvin ylpeä. Triple olisi ollut vielä parempi. Sen mie kuitenkin joku päivä aion hankkia. Ja tää oli tosiaan mun neljäs tupla moabi tai kolmas, en oo ihan varma. Tai tässä vaiheessa mä voisin kiittää mun supportaajia ja näin, mutta nyt me ollaan puhuttu minuutti paskaa, jos mentäis tuohon aiheeseen. Niin itsetuhoisuusäänestääminen. Että tää on aika hyvä aihe, koska mulle pyörii nyt näitä itsetuhoisuusjuttuja tässä Facebookissa ja näissä, niin ajattelin tehdä tästä ihan kommentarin. Te varmaan tiedätte mitä itsetuhoisuus on, eli se on semmoista, että se satutat tai niinku viiltelet itseä. Eikä siinä niinku haluaisit tappaa itses. Ja näin. Ja sitten angstääminen on semmonen, että tuota... se on vähän niinku samanlainen kuin masennus. Niin tuota... Mie en osaa nyt kovin selittää sitä. Se on niinku semmonen, että sulla... Mie en vaan osaa oikeesti selittää tuota. Mutta kumminkin, te ei varmaan tiedä mitä masennus tarkoittaa. Mutta kumminkin. Mie kattelin... Yksi päivä tai toisessa päivänä tuolta Facebookia, tai olikohan se tänään, en oo ihan varma. Niin siellä oli sitten, tai mä oon aika paljonkin katsellut näitä angstia ja itsetuhoisuuspäivityksiä, niin siellä oli sitten, mä en kerro henkilöä kumminkaan, mutta jos katot tätä, niin katso ihan kommentarin loppuun, jos tää vähän auttais sua. Niin siellä oli tosiaan juttu, että mitenhän se meni. Tuli joku tilapäivitys, että tuota, nyt lähti henki. Mä en enää jaksa tätä elämää tai jotenkin sinne päin. Mie en yhtään muista mitä se oli. Ja sitten tuota... Vähän ajan päästä siellä oli tullut tuota... Sen käästä kuva, se oli viilellyt sen kään ihan... Että nyt... Mitä helvettiä? Sen met kertoo Facebookiin tuommoisista asioista. Ja otat kuvia sinne sun käästä, kun sä oot viilellyt itteä. Mitä helvettiä? Nyt oikeesti, kyllä asiat pitää olla aika huonossa, jos tuolla lailla tekee. Ja sitten... Tuota... Mulla on, tulee aika paljonkin mietien kaksi tai parikin tyyppiä, että ne laittaa tämmösiä angstipäivityksiä ihan saatanasti tuonne Facebookiin. Niin että oikeesti mitä helvettiä pitää alkaa kertomaan Facebookissa näistä angstäämisistä ja näistä huonoista asioista. Ne vois puhua vaikka jollekin kaverille ja se olisi sille selvä. Ei se nyt Facebookiin tarvii mennä kertomaan. Ja ylipäätänsä ottaa kuvia käsistä, kun sä oot viilellyt itteä. Mitä helvettiä. Mutta jos teillä on itellään, jos te olette itse nähneet niinku tämmösiä tapauksia niinku Facebookissa, joku on itse tuhoisuus jotakin juttuja siellä selittänyt, niin kertokahan kommentteihin jotakin omia satuja näistä itsetuhoisuus- ja angstaamisjutuista. Mulla kiinnostaa kyllä katsoa, että onko kellään muulla käynyt tätä. Ja osa saattaa kyllä tietää tämän tyypin, mistä me kerron, mutta toivottavasti te ette me kertomaan sitä sinne kommentteihin. Jos ihan se tekijä katsoo tätä videota, niin tuota, suosittelen, että et kyllä mitään näitä juttuja, menet tuonne Facebookiin kertomaan, että sä voit puhua niistä vaikka vanhemmille tai jotakin. Minä en tiedä, mihin se asia liittyy, mutta kumminkin. En nyt sinne Facebookiin tarvitse mennä kertomaan. Mutta mulla ei enää tällä kertaa tästä itsetuhoisuus- ja äänestäämisjutusta sen vertaa. Mä en yhtään tiedä paljon tää gameplaystä tulee pituinen, koska mie en oo kuvannutkaan tätä vielä, mietitään kommentarun eka ja sitten jos tästä tulee liian pitkä, tähän tulee joku musiikki. Ja musiikin tuo linkin te löydätte deskriptionista tai sitten sen biisin nimen vaan. Sitten mie voisin laittaa tuonne kuvaukseen tuon meidän klaanikanavan, en klaanikanavan, kun tuo community-kanavan. Niin käykääpä subaamassa se ja lähetelkää sinne videota, koska meillä alkaa olemaan tätä videota aika lopussa siellä. Ne olisi ihan mukava saada sinnekin videoita. Eli se on nimeltään Suomi Gaming ja sen linkki tulee, jos minä vaan muistan, niin se tulee tuonne kuvaukseen. Ja mulla ei tällä kertaa muuta. Finn Arskats kiittää kuittaa, se on moro.
thinking, damn, what is this? That's us. Make it speakers bam when it hits like what? Keep your summer jams with that West Side stuff. Everybody hands in the air straight up. Put them to the sky so high, now jump. Jay is something crazy when that bass line bump. We just getting started, but that beat gon' cut. We just wanna party so tonight, so what? Come on, everybody, put the drink down, bounce. Pull up with a hottie to the Finktown sounds. Give me something naughty when I sink downtown. When we getting started, man, I think right now. Gone, on with this new song. Play it again, hit the button, put that loop on. We going in, get your son, nigga, loose on. Let me begin, cause I know you're feeling too gone. Move on, summer in NY. Rhymes and good times on the Upper West Side. Unwind, let me see your best slide. Up, down, front, back, go left, right. We got a little time left, let's live. Blow it up, we just West Side kids. Put it to rest and address that biz. That is us, give me cuffs, I arrest that riff. Everybody get up, if you wanna get down. When they ask, say up, we gon' run this town. We gon' run this town. Run this town. We gon' run this town. We gon' run this town. Yeah, I told you that I'm gonna run it. Bit at 100 till we end up on the summit. Feeling in my stomach cause I'm getting heavy from it. Just because I need it doesn't mean that I don't want it. I mean the vibe, keep it going strong. End up on a bomb if you happen on a song. Play the record live, keep it clapping from beyond. Bust, I never stress, we just laughing and respond. Like, get up if you're gonna get crazy. We be running on this town, no Jay-Z. Told you that I'm on a whole different level. Opposite of cold, like the home of the devil. Beat up on the road with the pedal to the metal. I'm a rebel when I'm running this track. Check the memo, check my MO. Always get it live. J is on a slide, I got something on the side. No lie, I be running when I rise. Always gonna fly, keep it bumping from the sky. If you wanna spaz on a beat, go do it. If you been asleep, show me how I blew it. Y'all better be ready when that hook come round. If you tryna get up, then you better get down. Yeah, yeah, yeah. If you tryna get up, then you better get down. Everybody get up, if you wanna get down. When they ask, say up, we gon' run this town. We gon' run this town. Run this town. We gon' run this town. We gon' run this town. Run this town. We gon' run this town. We them kids that's in ears. Pump the gas and spin the gears. Gonna get it going till the sun appears. We be living in the television wonder years. Come bring that thunder here. Yeah, I'm attracted to that boom. Set up shop, shut down soon. Yeah, right, all night we be on that Zoom. And I'm talking that camera flash. Eyes big, click, click, I'll stick to fast. See, I'm never gonna let the moment pass. If it's here right now, reach out to grass. Yup, they say get him, I got him, I gotta unload. No Beretta, I shot him, I never run slow. See, I can if I want this town. Stay hyped all night when the fans around. Hands up now, bring them down. I'm king, no jack, I win that crown. He sings, I rap, so spin that sound. Get up, let's go, I've been on loud. New crowd, we shifted up. I've been busy getting dizzy, I dissed the cup. Cause the bomb right here, bring fisticuffs. Alright, let me run and now switch it up.